Juontaja on kyllä ruma kuin perse. Kiitos. Niin. Observable object.
Ei mitään. Ei mitään. Ei ikinä mitään. Mitäs Mr. Casual? Mr. Casual. Siivoillu. Oot semmonen siivoja, noin. Nyt on puhdasta ja nykkeläpä olla. Nykkeläpä olla, kun on puhdasta. Joo, se on hyvä. Se on hyvä, että tykkää siivota. Miten se nyt pindahtaa sitten tuohon? Tykkäät siivota, mutta et tiedä, onko puhdasta. Current services, get service.
Sä ei tarvi. Täällä on mitä on launched. UVP:ssä on launch, WPF:ssä ei oo.
Se voisi laittaa tuonne appiin vaan.
Juontaja on kyllä ruma kuin perse. Kiitos samoin. Moro moro. Mitäs Keritille kuuluu? Voi päikkärit. Mr. Päikkärit itse. Aha, jumppaa taas, no niin. Mitä? 24 heinäkuuta. Ja silloin loppuu Twitch Turbo, ei tarvi enää. Sitten on kerittikin vapaa mies. Miten pindaa se?
Bad transient. En tiedä, mikä toi BIM-modeli on. X. X-class. Jotaanko hän nukkumaan? It.
että nukut 9,5 tuntia, sitten nukut vielä päikkärit ja silti väsynyt. No ei kannata sen levätä sitten kuitenkaan. Mitä jos toiset päikkärit vielä? Sekin voi olla.